No niin, tervetuloa tähän matemaattis-luonnontieteellisen tiedekunnan webinaariin osa 2, jossa me esitellään nyt teille matemaattisten tieteiden kandiohjelmaa, fysikaalisten tieteiden kandiohjelmaa, kemian kandiohjelmaa ja matematiikan, fysiikan ja kemian opettajan kandiohjelmia. Ja nyt minun pitääkin heti sitten korjata sitä, mitä mä sanoin tuossa alussa, eli meillä on nyt täällä paikalla matematiikan, fysiikan ja kemian opettajan kandiohjelmasta 2 opiskelijaa ja myös fysikaalisten tieteiden kandiohjelmasta 2 opiskelijaa. Matemaattisten tieteiden ja kemian kandin ohjelmasta ei ole opiskelijoita paikalla, mutta tuolta tapahtumasivulta webinaaritietojen yhteydestä pääsette tutustumaan näiden molempien kandiohjelmien upouuteen videoon, jossa pääsette saatte tietoa sitten tarkemmin, niin kuin mitä mielenkiintoisia sisältöjä näissä ohjelmissa voi opiskella. Mutta kaikki paikalla olevat opiskelijat opiskelevat myös näitä poistavien kandiohjelmaopiskelijoiden aineita ja osaavat myös kertoa hyvin, että minkälaista se opiskelijakokemus siellä Kumpulan kampuksella on. Minun nimeni on Anne Hopia ja täällä minun kanssani on kollegani Sanna Heikkinen sekä myös Helsingin yliopiston hakijapalveluiden 2 hakuneuvojaa, jotka vastaavat teille sitten kysymyksiä. Vastaavat teidän kysymyksiin mahdollisista hakemiseen liittyvistä asioista tuolla Questions and Answers-osiossa. Ja sitten jos teillä on jotakin kysyttävää meidän opiskelijoille, jotka ovat tässä läsnä, niin voitte kysyä heiltä sitten kysymyksiä chatissa. Eli me käytetään nyt tämä ensimmäinen vartti tästä puolesta tunnista opiskelijoiden kanssa keskusteluun. Ja sitten tuon toisen viimeisen vartin aikana niin käydään läpi sitten chatissa teidän esittämiä kysymyksiä. Mutta pidemmittä puheitta, nyt sitten mennään asiaan. Ja ensimmäinen kysymys meidän opiskelijalle onkin, että kerro kuka olet, mitä opiskelet. Eli moi, mä oon Jenni. Mä opiskelen nytten 3. vuotta fysikaalisten tieteiden kandiohjelmassa. Ja mun opintojen pääsuunta on teoreettinen fysiikka, mutta mä oon lisäksi opiskellut vähän kemiaa ja tähtitiedettä. Hienoa, kiitos. Yes, hei kaikille. Olen tosiaan Panu ja Jennin kautoin tai tavoin olen 3. vuoden opiskelija fysiikalta, mutta mä oon itse sitten fysiikassa niin suuntautunut enemmän meteorologiaan ja sieltä sitten sivuaineena vähän geofysiikkaa ja tietojen käsittelytieteitä. Hienoa, kiitos. Ken tietää, jos meillä vaikka olisi uusi säälukija sitten jonkun uutiskanavan sääosuudessa. Kiitos paljon. Moikka, mä oon Emilia. Mä opiskelen 3. vuotta matikan, fysiikan ja kemian opettajan kandiohjelmassa ja mun pääasialliset opiskeltavat aineet on matikka ja fysiikka, mutta oon opiskellut kemiaa siihen 3. myös rinnalla. Hyvä, kiitos. Hei, mä oon Shadia. Mä opiskelen 3. vuotta matikan, fysiikan ja kemian aineen opettajaksi. Ja mun pääaineet on matikka, kemia. En ole opiskellut sitten hirveämmin fysiikkaa, mutta jos jää aikaa, niin olisi tarkoitus myöskin niitä opintoja tehdä. Joo, hienoa. Hei, kuulostaa tosi monipuoliselta ja olette saanutkin sinne jo useampia niin kuin koulutus, useampia tieteenaloja niin kuin mahdutettua niihin opintoihin. Nyt meitä kiinnostaisi tietää, että miksi olette valinneet juuri tämän kandiohjelman ja opintoja, mitä nyt opiskelettekin tällä hetkellä. No mulle tämä teoreettinen fysiikka ei ollut mitenkään se itsestäänselvyys. Eli mä olin lukiossa pitkään hakemassa enemmän biologian ja kemian suuntaan. Ja sitten pari viikkoa ennen yhteishakua heitin mun kaikki suunnitelmat pois ja päädyin hakemaan tänne fysiikalle Helsingin yliopistoon. Silloin päässä sen takia, että täällä oli mahdollisuus tehdä niin kuin laaja-alainen tutkinto, mihin voi ottaa monia eri aineita. Ja mun oli tarkoitus yhdistää siihen just sit eri luonnontieteitä. Mutta sitten ekana vuonna tuli ne ekat teoreettisen fysiikan kurssit vastaan ja sillä tiellä on nyt sitten ollut sen jälkeen. Kuulostaa tosi hyvältä. Sitten seuraava, ole hyvä. Yes. Kyllä mä itse ajo hyvin pitkään tavallaan jo se puhdas intohimo luontoa kohtaan, että halusi ymmärtää, miksi luonto toimii ja
No mä itse nyt päädyin hakemaan niin kuin meteorologiaan tai fysiikkaan, että se nyt liittyy sinänsä taivaaseen aika paljon, mutta se, no se suunta nyt ei ollut ihan selvä, että se luonto kiinnosti yhtenään, että kiinnosti myös biologia Jennin tavoin ja kemia, mutta sitten se lukios piti sitten vähän niin kuin päättää, että lähteekö lukea sitä biologian polkua vai fysiikan polkua, niin näistä valitsin sitten fysiikan ja sieltä fysiikasta nyt ajaudun tänne Helsinkiin, kun täällä pystyy opiskelemaan meteorologiaa itse asiassa ainoana Suomessa sekä geofysiikkaa. Ja tätä on tänne päätynyt ja viihtynyt kyllä. Kyllä hienoa. Tosi kiva kuulla. Mun niin kun päätyminen opiskelemaan matikan, fysiikan ja kemian opettajaksi ei ollut ihan itsestäänselvä. Mä tykkäsin lukiossa tosi paljon niin kuin luonnontieteiden lisäksi myös historiasta, ja siitä piti alun perin tulla mun opiskeluala. Mutta mä halusin pitää välivuoden niin kuin ihan saada työkokemusta, tienata rahaa säästöön, ja niin kuin ihan vaan miettiä sitä, että mitä mä haluan tehdä. Ja mä työskentelin siivoojana, koska siinä kerkeä ajatella samalla, kun tekee töitä, ja niin kuin töitä oli tarjolla. Ja sitten mä mietin, että mitä mä jään kaipaan lukiosta. Mä totesin, että matikan tunnit on sellaiset, mille mä haluaisin mennä, niin kun silleen, jos pääsisin vielä takaisin. Niin. Sitten mä aloin miettiä, että no, matikka olisi tosi kiva, mutta sitten taas mä en haluaisi olla niin kun puhdasta matikkaa niin kun opiskelemassa, joten mä ajattelin, että mustahan voisi tulla opettaja. Et niin kun, siinä saisi yhdistettyä tosi paljon näitä eri aineita, ja mä mietin sitäkin mahdollisuutta, että olisin ottanut niin kun toiseksi opetettavaksi aineeksi historian, mutta sitten mä päädyin siihen, että niin kun matikka, fysiikka ja kemia, niin niillä työllistyy niin kun tehokkaammin. Ja siis meillähän saa valita niin kun toisen opetettavan aineen matlun ulkopuolelta, jos haluaa, mutta yleisin on just se valita matlun sisältä. Kiitos. Hei, kuulostaa jotenkin ihanan seesteisen rauhalliselta, että sä oot ottanut ihan aikaa ja miettinyt, että mikä sua niin kuin, mihin se sydän niin kuin vetää. Ja näinhän se on, että yli puolet, jotka sitten päättää lukion ja miettii sit sitä, että mihin suuntautuu jatkossa, niin ei se niin, moni miettii sitä ihan viime metreille asti, että mitkä ne on ne valinnat, ja sitten se mieli pystyy muuttumaan vielä opintojen aikana, ja se onkin tosi hienoa, että voi sitten niin kuin muuttaa sitä suuntautumista ja ottaakin sitten ehkä sitten toisenlaisia niin kuin opintoja, mitkä kiinnostaakin sitten siinä hetkessä. Sitten vielä Shadia. Ole hyvä. Yes. Mulla on vähän samoja fiiliksiä, että ei ollut ihan ensimmäinen valinta. Että mä mietin, kun mä valmistuin lukiosta, että olisiko ollut lääketiede vai sitten välivuonna pohdiskelin aika paljon. Ja sitten mä päätin hakea molempiin ja sitten nappasi opiskelupaikka sitten tästä opettajaohjelmasta. Ja silloin alussa en vielä ollut ihan varma, että oliko mun juttu vielä. Mutta sitten kun opinnot lähti käyntiin, niin sitten tajusin, että ehkä tämä voi ollakin sitten mulle tulevaisuuden ala. Hei, ihania kertomuksia siitä, miten olette päätyneet niin kuin opiskelemaan Helsingin yliopistoon ja matemaattis-luonnontieteeseen tiedekuntaan. Sitten mä kysyisin sellaista, että mikä on ollut teidän mielestä parasta tähän mennessä opinnoissa, ylipäätänsä opiskelussa? No mun mielestä parasta on ollut se fysiikan haastavuus, mikä voi kyllä toisinaan turhauttaa, ja se turhauttaakin, mutta sitten kuitenkin päivän päätteeksi, että sä löydät jonkun aiheen ja asian, mikä kiinnostaa sua tosi paljon, niin tulee semmoinen drive päälle, kun yrittää saada tehtäviä tehtyä, vaan niin kuin pakko tietää, että miten se ongelma ratkeaa, ja se kuvaa just paljon sitä niin kuin ongelmanratkaisua, mitä me fysiikalla harjoitetaan, ja se on mun mielestä tosi siistiä. Joo, monta kertaa ne kulkeekin se sellaiset ne merkitykselliset onnistumiset ja niin kuin asian haastavuus niin kuin käsi kädessä, ja mitä mä oon ymmärtänyt, niin Kumpulan kampuksellahan tosi paljon sitten ihan niin kuin opiskelijatkin sparraa toisia ja opettajat tehdään paljon niin kuin ryhmissä niitä asioita, ettei tarvitse kaikkia niin kuin keksiä itse. Hyvä, kiitos paljon. Joo, komppa ehdottomasti Jenni, ja niin kuin Anne sanoi, niin semmoinen stereotyyppinen kuvitelma siitä yksinään vääntävästä tiedemiehestä ei ehkä sitten todellisuudessa pidä hirveästi paikkaansa. Mitä mä itse
tykännyt meidän opiskelustaan tosi paljon, että meillä Helsingissä ei ole, kun pääsee sisään opiskelemaan esimerkiksi fysiikan kandia, mä puhun nyt fysiikan kandista, niin ei sitten tavallaan erikoistumisessa ole enää kilpailua, eli kun opiskellaan ne ekan vuoden pakolliset kurssit, niin sitten pystyy tavallaan aivan oman mielen mukaan ottaa niitä seuraavia kursseja. Täten sitten mä oon itse päätynyt enemmän meteorologian suuntaan ja Jenni on sitten sinne teoreettiseen ja tähtitieteen suuntaan, että se on tosi kiva. Ja sen lisäksi meillä on niin kuin suhteellisesti vielä niin kuin semmoisia vapaa-valintaisia opintoja, semmoinen noin 20 noppaa esim. Taitaa olla esim. Meteorologiassa, riippuu tietysti vähän erikoistumisesta, mutta sitten se vielä mahdollistaa sen, että sä pystyt oikeasti opiskella sitä, mikä sua kiinnostaa. Ja tämän lisäksi niin kyllä Helsingissä on kyllä tosi laaja vielä se valikoima, ainakin fysiikan puolella. Kuulostaa hyvältä, kiitos. Mä tykkään eniten just siitä, että niin kun tää opeohjelma mahdollistaa niin kun tosi laajan niin kun skaalan aineita. Ja niin kun se monipuolisuus siitä, että mä voin opiskella niin kun saman päivän aikana sekä matikkaa, että fysiikkaa, että kemiaa, niin se on ihan niin kun tosi hauskaa. Et niin kun, ja todellakin mitä aikaisemminkin nää sanoi, että niin kun haastavuus niin kun, ja se, että siitä niin kun ratkaisun löytämisestä nauttiminen, niin sekin on tosi tärkeänä osana tätä. Ja niin kun, tykkään tosi paljon siitä, niin kun, että miten monipuolisen tutkinnon tästä samalta linjalta saa tehtyä. Ihana kuulla, kiitos. Joo, mulla on myös samoja ajatuksia kuin muilla, että opinnot on haastavia, mutta meillä ainakin, mistä mä tykkään tästä opeohjelmasta, niin meillä on omia opettajakursseja, mitkä ei sitten ole myöskään niin haastavia, ja niistä pääsee sitten harjoittelemaan just niitä erilaisia taitoja, mitä opettaja sitten tarvitsee, ja niin kuin on saanut tuntuu siltä, että niin kuin on sitä luonnontieteellistä osaamista, mutta silti, että tulee niitä niin sanottuja pedagogisia opintoja jo kandivaiheessa myöskin. Kyllä. Totta. No nyt kun ollaan puhuttu noista, tuossa tulikin paljon teidän vastauksissa esiin nyt just näitä opintojen haastavuutta ja näin, niin onko teillä joku sellainen niin kuin lempikurssi, jonka te olette tehnyt, tai joku kurssi, jota te olette ihan hirveästi, jota ette ehkä vielä ole niin kuin tehnyt? Mun on ehdottomasti valittava tämä kosmologian kurssi, mitä mä käyn tällä hetkellä. Eli mulla on ollut mun opintojen aikana välillä semmoisia hetkiä, että mä oon miettinyt, että onko tämä se mun juttu aina ajoittain. Ja nyt syksyllä, kun mä aloitin tämän kosmologian kurssin, niin mä huomasin semmoisen ihan uuden mielenkiinnon tähän asiaan ja alkoi tulla ekaa kertaa semmoisia fiiliksiä, että hei, voisikohan tämä olla niinku se mun juttu ja tuntuu, että niinku oikein odottaa, että pääsee luennoille ja odottaa, että pääsee tekemään niitä tehtäviä silleen ihan uudella innolla, mitä ennen ollut, niin tuntuu hyvältä, kun on löytänyt sen oman alan täältä alan sisältä, kun valittavaa on kuitenkin paljon. Kerro ihan lyhyesti, mitä se kosmologia oikein on? Kosmologia tutkii siis maailmankaikkeutta ehkä vähän laajemmalla kuvalla kuin tähtitiede, tai ehkä tähtitieteessä keskitytään enemmän niin kuin kohteisiin, ja sitten kosmologia tutkii niin kuin koko universumia, ja muun muassa esim. Varhaista maailmankaikkeutta ja maailmankaikkeuden laajenemista, ja pimeätä ainetta ja pimeätä energiaa. Wow, kuulostaa kyllä tosi kiinnostavalta. Kiitos. Jes, mitkä kurssit on aina mieleen? Meillä oli meteorologiassa oli tietysti opintojen alussa oli näitä peruskursseja, mitkä muistuttaa hyvin paljon lukion kursseja. Ja sitten se oli jotenkin hienoa, kun alkoi tavallaan tämmöiset syventävät opinnot näihin, niin sitten sai niinku sidottua sen lukiofysiikan vihdoin semmoiseen johonkin niinku konkreettiseen luonnonesimerkkiin. Ja mä oon tykännyt tänä syksynä mun opinnoista tosi paljon. Mulla on ollut kaksi kurssia, mitkä on meritieteen perusteet ja tämän lisäksi tämmöinen ilmakehän virtausdynamiikan perusteet. Se kuulostaa vähän sanahirviöltä, mutta käytännössä nämä on aika tämmöisiä peilikuvakursseja. Eli meritieteen perusteet käydään läpi vähän, että miten maapallon meret toimii ja
mitkä on tämmöiset peruskiertoliikkeet ja minkä takia sitten golfvirta syntyy jne. Ja sitten vastaavasti se ilmakehän virtausdynamiikka kuvaa sitten muodostaa taivasosaa, eli miten sitten ilmakehä ja ilmakehän kiertoliikkeet toimii sekä miten sitten perus tämmöiset tuulet syntyy, niin siitä saa jotenkin tosi semmoisen kauniin kuvan, että miten tämä meidän ekosysteemi rakentuu tänne maapallolle. Kyllä, se on just näin. Kiitos. Mulla suosikkikursseja on ollut niin kuin just nämä opettamisen kurssit. Et niin kuin matikan osalta mulla oli ekana vuonna matematiikkaa kaikkialla, joka on semmoinen kurssi, jossa tutustutaan luonnon ja niin kuin, että miten matikkaa löytyy luonnosta, miten asiat, niin kuin, että miten näitä voidaan jotain matemaattista vaikeampaa asiaa havainnollistaa, vaikka askartelemalla, piirtämällä tai pelin avulla. Se oli tosi ihana kurssi, koska siinä ei ollut mitään matemaattista niin kuin sellaista lähtökohtaa tarvinnut olla. Pelkällä peruskoulumatikalla pärjäs siinä, et, koska se oli vain sellaista havainnointia ja kemiasta niin kuin vastaavan tyylinen kemia elinympäristössä, jossa mietittiin sitä, että miten saadaan opiskelijat innostumaan ja niin kuin, niin kuin innostumaan kemiasta ja löytämään ihan arkielämästä hyviä esimerkkejä, mihin sitä kemiaa voidaan siellä käyttää. Kyllä. Joo, se on tärkeää että niin kuin ymmärtää, että mitä ympärillä tapahtuu, ja sitten kun löytyy niin kuin niitä merkityksiä ja prosesseja, sanoja, niin se on tosi avartavaa, ja joo, se on hieno kokemus. Kiitos. Mä sanoisin, että mun lempikurssi oli viime keväänä. Meillä oli sellainen matriisilaskennan kurssi, missä sitten just katsottiin, että miten esim. Googlen hakuvalinnat valitaan just niin kuin matematiikan avulla. Ja se oli ensimmäinen kurssi, minkä mä kävin englannin kielellä, niin se oli myös tosi erilaista, mutta niin kuin jollain tavalla myös kiehtovaa, että miten se niin kuin matematiikka muuttuu, just kun pitää vastata englannin kielellä, ja se oli niin kuin, jäi mulla ainakin mieleen viime keväästä. Hienoa. Hyvä. No niin, nyt kuule ensimmäinen vartti on vierähtänyt tosi nopeasti, ja nyt Sanna, onkohan tullut kysymyksiä siellä chatissa? Joo, meillä on täällä kysymyksiä, muutamia kysymyksiä. Joo. Ensimmäisenä sellainen kuin, kiitos vaan kysymyksestä, onko Helsingin yliopistossa mahdollista opiskella lääketieteellistä fysiikkaa? Mä voin vastata sen verran, että on. En ole itse opiskellut, mulla on ystävä, joka opiskelee, niin mun tietääkseni opinnot, siihen tulee semmoisia tiettyjä opintoja sitten ja sitten kuuluu myöhemmin opinnoissa kuuluu semmoisia tiettyjä harjoittelujaksoja, joista löytyy tarkemmin tietoa sit sieltä tutkintosivulta varmasti, mutta on siis ehdottomasti mahdollista opiskella lääketieteellistä fysiikkaa. Kiitos Jenni, ja tässä tosiaan tulee vielä lopuksi ihan visuaalisesti, mutta sanotaan jo tässä vaiheessa, että tämänkin webinaarin jälkeen niin ehdottomasti kannattaa olla meidän eri tahoihin yhteyksissä, eli on hakuneuvoja ja on tosiaan koulutusohjelmien nettisivuja ja on opiskelijachattia, josta voi sitten syventää vielä, jos käy niin, että tässä sessiossa et saa kysymyksiisi vastauksia. Kiitos valtavasti tästä vastauksesta. Seuraavaksi sellainen kysymys, tätä vähän jo sivuttiin, mutta ovatko luennot englannin kielellä? Ja otetaanko sillä järjestyksessä, jos jokainen sanoo lyhyesti omasta alastaan, että onko englannin kielellä vai millä kielellä opiskelette? Teoreettisen fysiikan opinnoissa, niin siinä toisen vuoden aikana alkaa yhä tiheämmin luennot. Luennoitsijat ei välttämättä puhu suomea, niin luennot alkaa muuttua englanninkielisiksi, ja sitten nyt kolmantena vuonna tällä hetkellä kaikki kurssisuorituksetkin on jo englanniksi. Joo, mä sanoisin, että kandissa suurin kielellä suoritettavia kursseja on noin 25%, eli neljäsosa, mutta sitten maisterin siirryttäessä niin vaihtuu kieli sitten kokonaan.
Mulla ei ole ollut mitään englanninkielisiä kursseja niin kuin opena. Et niin kuin varsinkin kaikki opetukseen liittyvät kurssit on kyllä ihan suomeksi. Ja koska me käydään niin kuin matikasta, fysiikasta ja kemiasta paljon rajoitetumpi osuus kuin pelkästään vaikka fysiikkaa opiskelevat, niin meillä ei tule niitä englanninkielisiä välttämättä ollenkaan opinnoissa vastaan. Kyllä. Mm. Joo, aika sama kuin Emilialla, että meillä on tosi rajoitetusti valintaisia kursseja, että niistäkin on vain satunnaiset englannin kielellä, niin pääosin on ollut tähän asti suomeksi. Kiitoksia. Ja seuraavaksi sellainen kysymys, että jos hakee matemaattisten tieteiden kandiohjelmaa, niin onko mahdollista ottaa sivuaineeksi esimerkiksi matematiikan opettajan opintoja? Mä voin vastata tähän. Se ei periaatteessa toimi niin, koska niin kun pitää olla kaksi opettavaa ainetta vähintään, niin se matikan opettaminen ei voi olla sivuaineena. Et tässä ohjelmassahan saadaan samalla, kun päästään opiskelemaan, niin oikeuspedagogisiin opintoihin, jotka tapahtuu maisterivaiheessa. Ja niin kun puhtaalta matikalta voi vaihtaa kyllä opeohjelmaan, että se toimii kyllä. Et siinä on sitten tarvii sen pääsykoehaastattelun tehdä, mutta niin kun se vaihtaminen sitten niin kun on mahdollista. Kyllä. Ja tässä ehkä tulee esille juuri se, että miksi suomalainen opettajaopinnot tai opettajaopinnot ovat juuri nimenomaan arvostettuja, että se on ihan oma kokonaisuutensa ja yliopisto-opintoihin perustava. Kiitos paljon Emilia vastauksesta. Sitten minulla olisi tässä välissä itse asiassa kysymys, koska täällä vilahteli sellaiset termit kuin noppa ja pinna. Ja välttämättä ne ei ole kaikille selkeitä, niin kukas haluaisi avata lyhyesti, että mistä ylipäänsä on kysymys? Jos jostain saa niin ja niin monta noppaa. No, mä voin avata, kun mä nyt olen varmaan syypää tähän, mutta siis pinnalla tarkoitin prosenttia, eli 25%, ja noppa on yliopistossa nytten se tavallaan tämä, millä ilmaistaan niin kuin kurssin painoarvoa, eli esim. Kandi on 180 noppaa, ja yleensä yksi kurssi on 5 noppaa, eli täten käydään näitä kursseja, mistä saadaan 5 noppaa, ja kandissa sitten käydään kursseja, kunnes on 180 noppaa kasassa. Eli noppa on tämä niin kuin se jostain syystä, historiallisesta syystä se sitten ilmaisee yliopistossa sitä yhtä kurssia yleensä. Se siis joo. Tarkoittaa opintopistettä se noppa. Joo, kiitos. Juuri näin ja sen opintojen laajuutta, että miten sitä mitataan. Loistavaa. Noppa sopii kyllä tähän teemaan, koska puhutaan matematiikasta ja luvuista. Sitten sellainen vielä, että hyvin tärkeä asia. Täällä on kysymys, että kuinka rankkaa tai stressaavaa opiskelijaelämä on? Me ei tähän olla vielä päästykään, mutta onko se jompaa kumpaa tai kumpaakin näistä vai miten kommentoisitte? Haluaako Jenni aloittaa? Joo, mä voin vaikka aloittaa. Se on tosi henkilökohtaista. En halua valehdella, yliopisto-opinnot on haastavampia kuin lukio-opinnot, ja sinänsä sitä varmaan voikin jo olettaa. Meillä on kuitenkin joustavia mahdollisuuksia, ja jos tuntuu vaikka jossain opintojen vaiheessa, että on vaikka liikaa työtä, niin on mahdollista silloin sopia vaihtoehtoisia suoritusmuotoja luennoitsijoista riippuen tai sitten vaikka jättää joku kurssin ja käydä sen vasta seuraavana vuonna, että sen kanssa ei tarvitse jäädä yksin, jos aloittaa opinnot ja se tuntuu haastavalta, mutta omalta kohdaltani on pakko sanoa, että kyllä stressaa ja ajoittain tosi paljon, mutta sitten se innostus niitä opintoja kohtaan kuitenkin pitää mukana, että haluu silti jatkaa ja se yleensä iso stressi johtuu, että on vaikka vähän enemmän työtä just jollain tietyllä viikolla, eikä se välttämättä ole sitten koko aikaista. Mutta riippuu tosi paljon myös omasta
niin kuin, kuinka paljon itse jaksaa yleensä tehdä töitä ja kuinka paljon haluaa suorittaa ja kuinka nopeasti. Kiitos. Hyvä huomio, loppukaneetti. Onko jollakin muulla tähän kommentoitavaa? Mä voisin vielä sen verran, siis mulla itselläni on ollut se tilanne, että mä oon vähentänyt mun opintoja niin kun käytäviä kursseja kesken, koska on todennut, että niin kun se stressimäärä on kasvanut liian isoksi, että mun on parempi keskittyä näihin pariin kurssiin ja jättää joku pois, että mä jaksan edes nämä suorittaa. Ja opintoneuvojilta niin kun saa apua, tai meillä on opintopsykologeja, joille voi päästä juttelemaan, niin kun hyö auttaa siinä. Tavallaan sama mitä lukiossa opo, että miten sä saat järjestettyä sun kursseja paremmin ja miten sä saat niin kun hyviä oppimismenetelmiä. Ja sitten taas, jos jaksaminen oikeasti loppuu kesken, niin myös mielenterveyspalveluja saa YTHS:ltä, eli ylioppilaiden terveydenhoitosäätiöltä, niin sieltä löytyy psykologeja ja psykiatria, joille pääsee kanssa juttelemaan, jos oikeasti sitä vaatii. Kyllä. Eli jos, että apuakin löytyy, jos tuntuu, että alkaa kasautua. Ja tämä, tosiaan tämä akateeminen vapaus ja vastuu käy myös käsi kädessä, että koska osa aloista ja tilanteista on sellaisia, että voi itse määrittää, että paljonko opiskelee, niin se on hyvä pitää mielessä, että aina ei tarvitse haalia kaikkia kursseja ja voi jutella myös muiden kanssa. Kiitos. Oliko muita kysymyksiä? Täällä ei nyt ole kysymyksiä. Joo. Chatin puolella. Nyt webinaari on jäljellä vielä 4 minuuttia, että jos on vielä jotakin kysyttävää hakuneuvojille hakemisesta, niin kannattaa laittaa viestiä heille, niin ehditte saada vastauksen ennen kuin webinaari loppuu. Kysyisin, onko tämä nyt seuraavaksi ihan lyhyesti, voitte vastata, että minkälaista tämä etäopiskelu on ollut nyt sitten korona-aikana? Ja miten paljon se on, niin kuin ehkä on poikennut sit niin sanotusti normaalista tilanteesta, jos vastaatte vaikka ihan lyhyesti. No mun opinnoissa fysiikalla ainakin etäopiskeluun siirtyminen on sujunut sinänsä ihan hyvin, että meillä on aika vähän läsnäolopakollisia juttuja ja luennot toimii hyvin etänä ja myös tehtävien meillä on vähän niin kuin, ei ole hirveästi ryhmäprojekteja sellaisia, että sinänsä onnistuu yksin, mutta toki tehdään, kuten Panukin sanoi alussa, niin me tehdään tosi paljon yhdessä tehtäviä ja kampuksella ja ryhmissä, että sille on sinänsä kyllä vaikuttanut siihen. Hyvä, kiitos. Haluaisiko vaikka Shadia vastata sitten tähän seuraavaksi? Mä pikkasen ehkä nyt Joo. Ole hyvä. Mulla oli nyt viime periodissa, eli jaksossa, niin oli labrakurssi, mikä sitten meidät piti jakaa sitten pienempiin ryhmiin. Ja niin kuin kemiassa se on muista ehkä, jos on labrakursseja tai on läsnäolopakkoa, niin se on vaikuttanut siihen. Ja sitten toisella sellaisella tutkimuskurssilla niin ei olla pystytty pitämään ollenkaan kastiluokkalaisille lähiopetuskursseja. Niin siinä mielessä tässä opeohjelmassa mun mielestä ehkä pikkasen on vaikuttanut. Mutta muuten niin kuin noin matikan opiskeluun ei ole hirveästi sitten vaikuttanut. Kyllä. Kiitos. Hei, mites Panu ja Emilia, niin onko tämä jotenkin ollut teille ihan sellaista ok-aikaa, että jotenkin teille sopii tämä etäopiskelu vai miltä se on niin kuin teistä tuntunut? Joo, aika paljon komppaan mitä Jenni sanoi aluksi, että se normaali arki oli aika lailla semmoista, että se kampus on semmoinen paikka, mihin kaikki vähän niin kuin menee silleen, että nyt alkaa työpäivää kampuksella ja sitten siellä on muita ihmisiä ja sitten niiden kanssa lasket tai teet jotain opintoihin liittyviä, niin nyt kun tavallaan on vähän etää, niin kampus on kiinni, niin sitten pitää vähän soveltaa, että joko mennään muiden ihmisten koteihin tai sitten ollaan etäyhteydellä, mutta ei se ole hirveästi vaikuttanut. Hyvä, kiva kuulla. Mä oon pyrkinyt valitsemaan kursseja sillä periaatteella nyt etänä, että mitä mä saan itse tehtyä ja niin kun mitä mä tavallaan, mitkä ei vaadi niin kun liikaa sitä, että tarvitsisi niin kun joka ikiset tehtävät tehdä kavereiden kanssa, koska mä koen tämän, niin kun, että kun luennot on etänä ja sitten kaikki muukin on etänä, niin
mä koen sen tosi raskaana, että niin kuin koko ajan on tietokoneella niin kuin yhteydessä kaikkiin, niin sit mä oon kokenut sen helpommaksi, että mä niin kuin aherran niin kuin hyvin pitkälti sille, että mä teen tehtäviä, ja sitten kun tulee ongelmia, niin sit mä oon silleen, että hei, kuka on samoissa ongelmissa, että hei, mietitäänkö näitä yhdessä. Että niin kuin hyvin paljon just miettinyt sitä, että minkälaisia kursseja on toteutukselta, että mitä kannattaa nyt ottaa. Hienoa. Totta kaikki, niin kuin, kaikki selviytynyt tästä hyvin. Mutta hei, nyt kuule, tämä meni tämä puoli tuntia tosi nopeasti, mutta kiitos kaikille meidän opiskelijoille, kiitos kaikille osallistujille. Ja nyt tämän ei suinkaan tarvitse loppua tähän, eli hakijapalvelut@helsinki.fi-osoitteesta voitte kysyä kysymyksiä meidän hakuneuvojilta liittyen hakemiseen tai koulutukseen. Ja jos haluatte tutustua näihin ohjelmiin vielä tarkemmin, niin tuolta meidän koulutushausta löydätte lisätietoa näistä ohjelmista. Ja sitten heitä voitte jatkaa keskustelua meidän opiskelijoiden kanssa tuolla opiskelijachatissa helsinki.fi/opiskeluchat. Ja nyt kiitos oikein paljon, että osallistuit tähän ja tsemppiä loppuvuoteen kirjoituksiin. Ja jos haet ensi keväänä, niin tsemppiä hakemiseenkin. Hei hei!